Marko Annala, Mokoma-yhtiöstä tuttu herra, joka on julkaissut toisen romaaninsa nimeltä Paasto. Oikein hyvää huomenta. Huomenta kaikille. Mites kumpi on suurempi paradoksi, Jumalan löytäminen vai se hukkaaminen? Niin, siis paradoksihan on kieltämättä varmaan jossain määrin on. Siis ihmiselle ylipäänsä se, että jos sillä on kaikki munat samassa korissa, olisi sitten politiikkaa tai mikä tahansa vakaumus, ja se, että sillä on kaikki ihmiset, ystävät, työkaverit, harrastukset, kaikki on siinä yhden asian ympärillä, niin se, että sen menettäisi, niin se on maailman suurin tragedia. Aivan. Mutta miten, kuuluuko uskon menettämisen kokemus jotenkin tämmöiseen perimmäisten totuuksien etsimisbisnekseen? Jotenkin tuntuu, että tämmöisiä agnostikkopappeja tulee vastaan kohtuullisen usein. Niin, ennenhän niitä sanottiin leipäpapeiksi. Nythän ne uskaltaa jopa sanoa sen, että he ovat ikään kuin leipäpappeja. Helvettihän he siis joutuvat. Helvettihän he ilman muuta joutuvat. Mehän on tosiaan, tuossa Paastokirjassa sitä puolta on aika vähän tutkinut, koska tai minä en ole ollut kiinnostunut siitä, koska aika monta kirjaa on kirjoitettu siitä näkökulmasta, kuinka joku uskonnollisen yhteisön jäsen on ollut Raamatulla päähän lyöty ja kuinka sitä on kaltoin kohdeltu uskonnollisen yhteisönsä sisällä ja kuinka se sitten lopulta niin kuin ottaa sen irtioton siitä. Paastossahan ei ole kysymys siitä. Paastossahan kukaan ei painosta tätä Matiasta, joka tässä on päähenkilö. Kukaan ei painosta häntä mihinkään suuntaan. Hän itse on itselleen aika armoton. Ja siitä on kysymys, että juuri mistä äsken puhuin, että jos ihmisellä on kaikki asiat siinä yhdessä asiassa, niin että miten ison aukon se jättää ja onko ihmisen mahdollisuus ylipäänsä päästä siitä eteenpäin ja aloittaa ikään kuin uutta elämää. Onko se edes sama ihminen enää sen jälkeen? Mitäs tuommoinen uskon etsiminen noin niin kuin romaanin aiheena, niin onko se jotain sukua taiteilijan työnkuvalle, missä etsiminen saattaa joskus olla jopa tärkeämpää kuin se itse löytäminen? No siis me ainakin tunnustan, että me on ammentanut varmaan kaiken niin kuin musiikillisen taiteen ja nyt kirjallisenkin taiteen, niin kaukokaipuusta. Se on jotain semmoista selittämätöntä. Sen ei tarvitse olla uskonnollista lainkaan. Sitä tuntee kaikki jossain määrin, mutta minä koen, että minä tunnen sitä hyvin voimakkaasti. Mun on aina sellainen olo, mehän on itsekin ortodoksi, käyn todella vähän kirkossa, mutta mulla on silti kuvailu asiaa niin, että mulla on niin kuin aina ikävä, jos mä oon jossain, mulla on tavallaan aina ikävä jonnekin muualle. Ja sitten tulee sellainen melankoolinen ortodoksinen klangi muuten. Niin, ja sitten me on niin kuin tavallaan, että vaikka mä olisin siellä Jumalan palveluksessa, niin mulla on ikävä jonnekin pois sieltä. Ja sitten kun me on keikkareissussa, mulla on ikävä pois sieltä. Mulla on aina ikävä jonnekin ja se on niin kuin aika semmoinen jännittävä olotila, koska se ei samaan aikaisesti kuitenkaan ole semmoista niin kuin yleistä tyytymättömyyttä, vaan se on vaan sellaista ikään kuin, että jossain on vielä varmasti jotain vielä enemmän tai jotain täydempää. Se on tosta kiinni, katkeransuloinen kaihe. Joo, sellainen. Ja se ei estä niin kuin tekemästä asioita tai innostumasta asioista tai ilmiöistä, mutta se määrittää niin kuin persoonana ihmistä. Tunnustatko potevasi jumalakaipuuta aina silloin tällä? No se on, ehkä tunnistan, mä oon käyttänyt itsestäni tämmöistä termiä, että mä oon kollektiivisen alitajunnan kansalainen, kun mulla ei oikeastaan merkitystä näillä valtiorajoilla ja muilla, mutta mä koen, että meillä ihmisillä on joku tietty kollektiivinen alitajunta, ja sen huomaa niin kuin sellaisestakin asioista, että monet suuret keksinnöt ja muut, ne on niin kuin syntynyt yhtä aikaa, niin kuin, että joku toinen on jossain toisaalla maailmassa miettinyt ihan samaa asiaa kuin joku toinen ja sitten on syntynyt joku. Ja kokonaisia tavallaan semmoisia niin kuin vallankumouksellisia ilmiöitä ja muita on syntynyt yhtä aikaa. Uskotko tämmöiseen synkroniteettiin tai jonkinlaiseen jungilaiseen kollektiiviseen piilotajuntaan? No siis minun määritellystä noin, ne oli hienoja termejä, mutta keksin jos ajattelin. Sieltä keksitte kollektiivisesta alitajunnasta. mutta jos ajattelee ihan niin kuin niinkin rajua uudistusta kuin vaikka niin kuin maanviljelys, että niin kuin todistettavasti se on tapahtunut ihmisen yhtä aikaa jonkun tuhannen, parin tuhannen vuoden aikana, mutta se on tapahtunut kuitenkin eri paikoissa, toisista paikoista tietämättä. No, mutta hyvä pointti. Yhtä aikaa ihmiset Afrikassa ja jo levinneessä Euroopassa ja Australiassa ja Filippiineillä yhtäkkiä ne kaikki keksii sen, että kun näitä heittää tähän näitä jyviä ja vähän kastelee, niin tässä me voidaan jääkin tähän paikallemme. Siis niin, tuntuu, että historiasta tämä synkroniteetin frekvenssi tiivistyy. Eli tuossa esimerkiksi kirjoitustaito on keksitty niin, tai siis maanviljelys. Kyllä, kyllä. Ja sitten se menee pienempiinkin keksintöihin, niin kuin tyyliin Fender keksii sähkökitaran samaan aikaan kuin Gibson keksii sähkökitaran. Ja eikö autossa ollut? Joo, puhelin ja sitten Tesla ja Edison. Ja esimerkkejä ihan hirveästi niin kuin sitten lääketieteessä ja kaikkialla. Niin mä jotenkin uskon siihen, että on semmoinen, että
sit sitä voi tarkistella pienemmissä, että tietynlaista kirjallisuutta syntyy tietynlaisena aikana ja tietynlaista. Nyt meillä on aika semmoinen sekulaari vaihe menossa, niin kuin ihmiset repii itseään irti kaikesta pyhästä, enkä tarkoita pyhällä pelkästään uskontoja, vaan niin kuin hirveästi niin kuin sellaisesta, niin kuin meidän pitäisi maalistaa itsemme aika lailla. Ja se aiheuttaa tähän meidän primitiiviseen osaan meidän sisällä niin aika paljon ongelmia, kun me ollaan kuitenkin saatu voimamme ilmiöistä, auringon noususta ja salaman iskusta ja tulesta. Ja me ollaan saatu niin kuin voimamme semmoisista tavallaan aika paljonkin niin kuin selittämättömistä asioista. Nyt on kaikki selitetty. Nyt on jotenkin tyhmää uskoa johonkin niin kuin selittämättömään. Voidaan ajatella siitä selittämättömästäkin, että no kohta sekin selitetään. Että niin kuin ei ole mitään niin kuin tavallaan semmoista aluetta enää, missä olisi jotain, mikä olisi meille vierasta. Niin se aiheuttaa, me väitän, että se aiheuttaa myös semmoista eksistentiaalista tuskaa. Niin tämä tämmöinen angsti, niin on tämmöinen moderni ihmisen perusta. Siitähän on filosofit kirjoitelleet. Koet sä, että se on käyttövoimaa vai koet sä, että se on itse asiassa oire ongelmasta? No siis sehän on taitamattoman kädessä varmasti aiheuttaa vain oireilua, mutta sitten taitavissa käsissä se voi olla käyttövoimaa. Niin kuin useimmissa ilmiöissä elämässä ja sitten me helposti niputetaan niin kuin mitä tahansa asioita. Niin kuin, että tahansa niin kuin tavallaan, pesuveden mukana menee aina yleensä hirveästi hyviäkin asioita, koska me niputetaan mitä tahansa ongelmia, kysytään lapsipsykologi Jari Sinkkoselta heti ensimmäiseksi, miten meidän nyt pitäisi lapsemme kasvattaa esimerkiksi. Pojille sinistä ja tytölle vaaleanpunaista. niin sitten tavallaan, niin mulla on jatkuvasti koko ajan vähän niin kuin hukassa, että miten me pitäisi olla ja miten me pitäisi olla. Ja Matiaksesta yritin tehdä tähän kirjaan sellaisen hahmon, joka nimenomaan kuuntelisi niitä sisäisiä mittareita, ei niitä ulkoisia paineita, mutta ne ulkoiset paineet tulee väkisin ryminä lähen elämäänsä. Onko hän tässä myös ortodoksi, tämä päähenkilö? Hän on ortodoksi ja hän on hyvin sisällä siinä ortodoksisuudessaan, että hän on kirkkotekstiilien tutkija. Hän siis elää, hänen elättäjänsä on ortodoksinen usko ja hän on elänyt sitä ortodoksista uskoa ja hän on naimisissa uskovaisen naisen kanssa ja hän kaikki hänen elämässään on sitä uskoa, vaikka hän ei ole 10 vuoteen enää tuntenut sitä todeksi, mutta on joutunut näyttelemään tavallaan näytelmää, koska Vaassa on vaan liian paljon. Mun käsitys ortodoksista uskonnosta on se, että se on mielenkiintoisella tavalla kaksijakoinen. Sillä on paljon luontevampi suhtautuminen esimerkiksi nautintoihin. Hedonismi on ortodoksisessa ajattelussa ihan ok, mutta sitten se vastapainona on tällaisia juttuja, mistä luterilaiset on luopunut, kuten paasto. Onko Marko Annala ikinä kokeillut paastoa? Kerran olen paastanut tämän ortodoksisen tavan mukaan. Se oli itse asiassa paras paasto, mikä mulla on myös kokeillut tällaisia niin kuin vokelin paastoja, tiedätkö siis tällaisia letku takapuoleen paastoja. Niistä ei ole tullut niin hyvä viihlis, että se tuntuu ehkä niin kuin merkityksellisemmältä, mutta mehän koitan niin kuin henkilökohtaisesti, siis kaikkihan meistä paastoa jollakin tavalla. Vähän väliä näkee Facebookissa, että nyt peitään pieni Facebook-tauko. Mutta jos ajatellaan tätä rituaalina, niin oot sä ritualistinen ihminen? Saat sä kiinni siitä idiksestä? Kyllä siinä mielessä, että me on niinku turvallisuushakuinen ihminen ja rituaalithan on niinku turvallisuushakuisille ihmisille hirveän tärkeitä juttuja, että tehdään aina samalla tavalla. Ja tämmöinen tietty turvallisuushakuisuus ja rituaalisuus niin on esimerkiksi parisuhteessa niinku perhe-elämässä silleen huonoa kuin esimerkiksi vaimo tykkää siivota vaikka aina niin, että jotain huonekaluja siirrellään, koska se inspiroi häntä. Hän ei tykkää siivota, jos ei samalla saa vähän sisustaa. Ja me taas on kauhu. Ja me on taas aina ihan kauhussa, kun mietin sun sohvalle ja mulla on se kahvikuppi. Ja nyt mulla on tässä näköjään tällainen kahvipöytä tänään, eikä se mikä mulla oli tässä eilen. Tai siis hupsua, mutta meillä on ihan sama keskustelu tässä mun kollegan kanssa, joka ei tänään paikalla. Siis hän juo aina kahvinsa samasta mukista ja mä aina vaihdan joka päivä eri muki. Ja molemmat tekee sen jollain tavalla pakonomaisesti. Siinä on pakokauhu läsnä. Tiedätkö se arkisen aherruksen ahdistus, kun sä aamulla tuut tänne tosi varhain ja sä tarvitset sen kahvikupin, niin se valitaan aina samalla tavalla. Niin, ja mä otan aina sen, että mikä näyttää mahdollisimman vieraalta. Ja sitäkin on ihan mahdoton selittää. Kyllä. Mulla on itse asiassa kans, että kun mulla on paljon näitä tämmöisiä teemamukeja, muumimukeja ja monia muitakin, niin me katson aamun viiliksen mukaan, mikä mun tekee mieli ottaa. Sitten me laitan sen niinku huuheltua niin johonkin, että me juon siitä sen päivän siitä samasta mukista, että silleen käytännöllisyys ja tällainen niinku tunnepohjaiset ratkaisut niinku yhdistyy tässä heti aamusta. Mitä hei, pitäisikö meidän vähän liennytellä Mokoma-fanien
pelkoja, että herrasta ei nyt tule pelkästään vaan kirjailija, vaan Mokoma jatkaa aktiivisesti? No Mokoma jatkaa aktiivisesti. Mä en usko, että meidän faneilla on ehkä silleen pelkoa, että jotkut varmaan, jotkut niin kuin esimerkiksi me, jotkuthan säikähti jo silloin, kun me ruvettiin tekemään niitä akustisia keikkoja, että nyt ne tekee tollaisia. Ja no sitten ne huomasivat, että näähän, suuri osa huomasi, että näähän tämä on loistavaa, että on tämmöinen toinen Mokoma. Mutta sanotaan ja näin, että sun esikoiskirjassa on erinomaisen vastaanoton, kriitikot kehu meni hyvin kaupaksi, niin tavallaan se pelko voi olla, että sä omistaudutkin vaan kirjallisuudelle. Se on sata varmaa, että, että joku päivä tulee se hetki, että me en fyysisesti pysty enää nousemaan lavalle. Ja silloin se hetki, kun koittaa, niin silloin luultavasti niin kuin jatkuu enää pelkkä kirjoittaminen. Mutta niin kauan kuin sillä tavalla henki pihisee, että me ei tarvii sinne niinku sohvaa sinne lavalle, että me pystyn jotenkin hoitaa sen show, niin kauan me luultavasti nautin edelleenkin tästä. Me otan innolla, me lakas syksyllä tosiaan hengenpitimet, hän julkaistiin toukokuun lopulla, me ei ehditty siinä niinku rundata sen nimissä, vaan me lähdettiin suoraan vestarikeikoille, nyt me syksyllä soitetaan hengenpitimet rundi, kestää niinku syyskuun viimeisestä viikonlopusta itsenäisyyspäivään, joka viikonloppu ollaan jossain. Mitkä on suurimmat erot kirjailijan duudissa, jos verrataan keikkailuun? No voiko, suurin ero on, tai ylipäänsä niin kuin Mokomassa ja kirjailijan duunissa. Ehkä niitä keikkailuja tietysti, siinä on hirveästi eroja, koska tässä kirjailijan duunissa on yllättävän vähän näitä, että pitäisi matkustaa johonkin. Luojan kiitos, siinä saa niin kuin tehdä yksi, mutta siis nimenomaan bänditoiminnan ja kirjailijan toiminnan suuri ero on se, että siinä on ihan eri tavalla yksin niiden mun näkemysten kanssa siinä kirjailijana. Paljon pidempään sitä käsikirjoitusta duunatessa ennen kuin me edes kuulen kustannustoimittajan mielipidettä edes kirjasta. Että bänditoiminnassa se on aika nopsaa. Mä oon niinku suunnilleen, lähetän jo irto riffejä jo jätkille kuunneltavaksi. Mä oon niinku tavallaan ne bänditoiminnassa, me kaikki viisi ollaan niinku heti alkuun jo tekemisissä toistemme kanssa. Mielipiteet sinkoilee heti lähtöruudussa. Kirjailijan hommassa on välillä todella yksinäistä, mutta se sopii tällaiselle sosiaaliselle erakolle. Elämässä voisi jonkun mielestä olla kyse perkeleiden kesyttämisestä. Se on myös Mokoman biisi, joka me tullaan kuulemaan seuraavaksi. Mistä se kertoo? No se on kans itse asiassa jonkun verran näitä kirjaa ja levyä yhtä aikaa tehdessä, niin jonkin verran nämä teemat luonnollisesti sekoittuu, varsinkin siellä loppuvaiheessa. Musta tuntuu, että mä en pystynyt enää välttämään sitä, että mä halusin tuoda näitä paaston teemoja vähän sen myös hengenpitimet levylle. Kesytä perkeleet nimenomaan kertoo tästä niin kuin meidän sekulaariyhteiskunnan niin kuin kehityksestä siitä, mitä oli, millaisia oli ne paineet ennen ja mitä ne on tänä päivänä, kuinka erilaisia ne on, mutta kuinka ihmisellä kuitenkin ne paineet aina jatkuvasti on läsnä ihmisen elämässä, eikä ihminen itse tietoisesti edes tiedä niistä ratkaisusta. Sen voi kuuluu olla hyvä mies tai vaimo, eikä se oikeastaan ehdikään kyseenalaistamaan niitä asioita. Mehän eletään silleen jännittävää aikaa, että kun meidän seuraava sukupolvi voi aina tallata meidät. Että tämähän on niin kuin aika lyhyt, jos tarkemmin ajattelee tällainen usein tästä meidän Homo sapiens elinkaaresta, niin 299 500 vuotta tai jotain sinne päin, niin seuraava sukupolvi teki aina sitä, mitä edeltävä oli tehnyt. Ne jäi asumaan siihen samaan paikkaan ja viljelemään, tai sitten sepän poika rupesi tekemään niitä sepän hommia. Ne teki aina sitä samaa kapinointi ehkä vanhempia vastaan. Sitä on vaikea varmaan historiallisesti todistaa, onko sellaista ollut. Sitä on varmasti ollut, mutta se on ollut erilaista. Ranskalaisessa kulttuurissahan ei tunneta murrosikää sellaisena ilmiönä kuin esimerkiksi Suomessa. Voi olla. Äänet kyllä madaltuu, mutta ovia ei paiskota. Voisin kuvitella, että sitten jäähän, jossain kulttuurissa jäähän mamman luokse asumaan vielä. Niin kuin, että, mutta siis ylipäänsä se, että meillä tämä silleen jännittävä aika, että seuraava sukupolvi saattaa tehdä ihan täysin eri juttuja. Niillä on ihan täysin eri välineet sen asioiden tekemiseen, kun me katsotaan. Ja ne tekee ihan jotain toisia juttuja. Että jos minä nyt teen musiikkia ja kirjoita kirjoja, minä en edes tiedä, onko siinä vaiheessa, kun minun poika on työelämässä, niin tehdäänkö kumpaakaan näistä asioista. Ollaan hyvin tavallaan, eletään
jatkuvasti kiihtyvässä ajassa, että ennen vanhaa 100 vuotta oli todella lyhyt aika ja nyt 100 vuotta muutokseen jo todella pitkä aika. Siinä ehtii tapaa järjettömiä määriä asioita. Tämä nivoo mielenkiintoisesti yhteen tuo, mitä puhuttiin siitä, miten synkroniteetti valitsee, että keksitään samaan aikaan maanviljelyys ja lopulta se tahti kiihtyy ja on ilmeisesti kiihtymään päin. Viimeisenä kysymyksenä Marko Annala, ootko kaaoksen vai harmonian agentti? Kyllä minä löydän kauneutta kaaoksestakin, mutta harmonia kiehtoo, mutta silti enemmän.